Portugalissa on ollut ihmisasutusta 500 000 vuoden ajan. Viimeksi näillä pohjoisen vuorilla ovat eläneet keltit, iberit, lusitaanit, roomalaiset, sveipit, alaanit, vandaalit, länsikootit sekä maurit, jotka portugalilaiset pitkällisten taisteluiden jälkeen hätistivät takaisin etelään 1100-luvulla. Pikun kylään saatiin sähköt 1970-luvulla ja 10 vuotta myöhemmin tie, joka vei uudet sukupolvet mennessään. Jäljelle jäivät vain vanhukset, lehmät ja lampaat. Ennen niin viljavat pellot ruohottuvat. Paimenessa kyläläisiä auttavat Castro Laboreiron koirat, jotka muodostavat oman rotunsa ja suojelevat eläimiä vuorilla asuvilta susilta. Pikun miehet ovat aina lähteneet maailmalle töihin, kivenhakkaajiksi lähimaakuntiin tai rakentamaan viinipengerryksiä Dourojoen laaksoon. Kotiin on palattu vasta myöhään syksyllä. Diktatuurin aikana työmatka Ranskaan saattoi viedä jalankulkevilta, passittomilta miehiltä 3 kuukautta. Kotikylää hallitsevat naiset. Brasilina ja Virginia Rodriguez ovat asuneet Pikussa koko ikänsä. Brasilina jäi joitakin vuosia sitten leskeksi. Hänen miehensä José Fernández oli kivenhakkaaja. Thank you.